Fordin F-150 on ollut vuosikymmenten ajan Amerikan myydyin automalli. Ja siinä vaiheessa, kun Ford julkaisi tämän Lightning-version, eli sähköauton F-150:stä, aika moni varmasti veti Budweiserinsa väärään kurkkuun. Pituutta on lähes 6 metriä, leveyttä 2,5 ja korkeuttakin 2 metriä. Painoa tällä järkeleellä on 2730 kiloa ja vetää sillä saa 4,5 tonnia. Tällaisilla parametreilla sähkövehje on ihan oikeasti järeä pickup. Yksi pickupien haasteista on ollut perinteisesti se, että jos lähdet kauppareissulle ja auto on täynnä ihmisiä, niin ostokset ei mahdu mihinkään, mutta koska kyseessä on sähköisen voimalinjan auto, niin täällä on hulppean kokoinen etukontti. Litratilavuus 400, eli tarkoittaa sitä, että tässä on suurin piirtein tommosen pienehkön katumaasturin takakontin tilat edessä. Hevosvoimaa 1050 newtonia ja akun kapasiteetti 131 kilowattituntia. Se on aika paljon se, mutta toki koska kyseessä on tämän kokoluokan vankkuri, niin aerodynamiikka on suurin piirtein pienen rivitalon verran. Se tarkoittaa sitä, että rangea luvataan reilu 500 kilometriä jenkkimittaistavan mukaan ja sitten kun mennään VLTPC, niin todennäköisesti muutama 10 kilometriä enemmän. Mutta se mitä tämä voimapotentiaali tälle autolle tekee, niin tämmönen järkyttävän kokoinen mörssäri kiihtyy 0-100 4,5 sekuntia. Ja tämä onkin itse asiassa suorituskykyisin F-150 koskaan. Tässä on erillisjousitus, mikä tekee ajamisesta huomattavasti mukavampaa. Ja ohjaus on kerännyt sekä kehuja että haukkuja, mutta näin henkilökohtaisesti pidän kyllä ohjauksesta paljon. Ei mikään supernopee, tää on tämmönen vähän niinku laivan ruorihenkinen ratti, eli ison auton iso ratti. Eristys on todella hyvä. Auton sisään ei juurikaan kuulu rengasmelua, vaikka tässä alla pyörii melko kookkaat pallot ja aika matala profiiliset renkaat. Ja yksi asia, mitä kuvittelin kaipaavani Fordissa, on V8-koneen mylvintä, mutta en kaipaa sitä pätkääkään, koska Lightning-versio on ihan yhtä autenttista ja ehtää Texasia, mitä bensakoneversiokin.